I'm just waiting for Jana's smile. No niin, lämpimästi tervetuloa naisten korisliigan finaalin lehdistötilaisuuteen. Jatkoajan jälkeen peli tänään Catsille 91-96. Onneksi olkoon Catsi, congratulations. And we start from the players. Elena Leshenko, how do you feel about the game? And congratulations on the victory. Okay, thank you. It was real finals, I would say. Really tough game, really physical game. We and Hyper was fighting for every ball. Every offense and defense was really tough. There wasn't easy shots or open space. So and it was overtime, what shows on this that it was really hard game. Have you had this kind of game before during this season in Finland? No. No, not yet. No. This was first. Yeah. First also was 3 days ago was also tight, but it's even more tighter. How did it feel like we had some 1,200 people watching the game? So how did it feel like playing it? I just wanted to say that it was also, of course, hard for us. There's a lot of people, and we had only 100. You had over 1,000, so it was a lot of noise. But to the end, you don't hear it too much. But of course, it's nice to see that women's basketball is so interesting for people here. So it's really good. So is this fifth time for you on the road that you are playing from the gold medal for Cats? Or how many years have you been playing already in Cats? It's 10th. 10th already? It's 10th. Okay, so you know how it feels to play in the finals. It's good to hear that you really like it. I used to it. So if you need to point out like two things, why did you win the game today? Why Cats was better today than Hypo? Okay, I say that I think we found some good spots from where to shoot, and at some attacks maybe when we was too low, that we got chance to go more up in offense and also defense. We was good. But it was really tight game, so it's difficult to say. All right, thank you. Is there some questions for Elena? Okay, if not, then we continue to Jan Fresanen from Hypo. Your comments, Jan, about the game? Well, I totally agree. It was a really tough game, really tight. It was like heaven for us, hell for them, I guess, with all the people there yelling. It was really nice. And we fight. There was some moments that we were down, and we had the power to fight again and be tied again and go to overtime. And everybody was giving their hearts, I would say. So I think we really worked well. Maybe when we was talking about like turnovers, we tried to do less turnovers than the last game, but we did more. Pretty my fault, I guess. But I think maybe this will change a little. But I'm really sad, but I'm also happy because we have heart, and I really think we can win the finals. Yes, and it's not over yet. You need to have 3 victories, so there's still games going on. You made 27 points today, and you took Hypo to the overtime today. So how did it feel when you were shooting the 3 inside today? Yeah, well, if you see the repetition of the feed, it was not like a usual shot, so it was kind of, I have to give some percentage of this to the luck. But I think that the good thing is all the teamwork to arrive to this point. And I think I did 27, but I would like to know how many was under the basket, because some assists for somebody. Yeah, you got a very good assist. I mean, this basket, I can do it, every player of our team can do it. The hard part is before, like, be able to give this assist. So I think that's make us a team. So
Is there some questions for Jan? Okay, congratulations for both from the good game, and we will see you on Sunday TV game, and good luck for both teams. Thank you. Jael, was this more atmosphere than in Spanish games? Well, I Was it mean, better? maybe because the gym it's bigger in Spain, but I feel like home. Yeah, take. Alright, jatketaan sitten valmentajia ja aloitetaan Mika Haakanen, onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Huikea taistelu jatkoaika voitto. Mitäs fiiliksiä nyt päällimmäisenä mielessä? No tietysti ensinnäkin tosi iloinen, että on näin paljon porukkaa oli katsomossa ja oispa tämmöisiä pelejä niin kuin kerran parissa viikossa, että olisi tällaisia yleisömääriä. Et se on niin kuin hienoa, että on tällainen buumi päällä täällä ja et se on kaikille meille hieno asia, että siitä olette erittäin hyvää työtä tehnyt niin kuin joka osa-alue täällä. Pelistä hyökkäyspeli jo läpi ottelu oli aika hyvässä tasapainossa meillä ja oli sellainen rauhallisuus hyökkäämisen tekemistä. Me saatiin vähän olla harjoiteltu tällaisessa metelispelaamista siellä. Tallinnassa oli Riikan fanit, ei ollut 50, mutta jokainen oli todellakin oli kova äänekäs meteli. Et me tavallaan vähän totuttu tähän, että kaikkia asioita ei kuule ja on vaikea niin kuin kommunikoida. Et niin kuin tänään oli selkeästi niin kuin parempi kuin ekassa pelissäkin jo tämä puoli. Että oli aika rauhallista se tekemistä läpi otteluhyökkäyksessä. Vähän sotkee, kun Hypo sotkee paikkapuolustusta miestä keskenään, niin se vähän niin kuin aika ajoin niin kuin, varsinkin tässä metelissä vaikutti, koska viestin saaminen perille on hankalampaa. Tosi ylpeä joukkueesta, että tällaisessa paineessa niin 9 menetystä, erittäin hieno lukema. Ja sitten se, että miten sitkeästi Hypo tuli aina peliin joka kerta mukaan, kun näytti, että vähän päästään karkuun. Ties kuinka monta kertaa ja sitten vielä toi Jaelin heitto sitten vielä viimeinen niin tuntuu, että aina tulee, tuntuu, että me saatiin hyökkäyspäässä aika paljon onnistumisia, mutta sitten ei stoppeja ei juurikaan saatu. Ja sitten, että Hypo ei niin kuin missään vaiheessa antanut periksi, että todella sitkeästi tuli peliin mukaan. Parannettavaa taas siirtymähyökkäystä puolustamisessa, ajojen puolustamisessa. Siihen pitää kyllä niin kuin, joka kerta ei pysty tekemään 100 pinnaa, että finaaleissa että se on niin kuin, ihan saletti, että sunnuntaiksi sen pitää olla parempaa. Mutta joo, hieno tapahtuma, hyvä peli. Ja tosi ylpeä joukkueesta pystyttiin vielä se jatkoaika hoitaa sen Jaelin haamuheiton jälkeen. Alright, kiitos hyvistä kommenteista. Onko vielä täällä kysymyksiä? Okei, jos ei, niin sitten siirrytään Hypon Tero Niskaseen. Jatkoaika tappio. Mitäs mietteitä? No tappio. Tietenkin mielessä se harmittaa, mutta niin kuin monen otteeseen tullut sanottu, että taaskin noustiin niin kuin hyvin aina pelin mukaan ja tässäkin pelissä oltiin 14 pinnaa tappiolla parhaimmillaan ja silti noustiin jatkoajalle. Joukkue ei luovuta missään vaiheessa ja nyt toivon, että myös se luovutus ei tule tässäkään vaiheessa, että vaikka ollaan 2-0 häviöillä, niin mun mielestä hyvinkäläis yleisö ansaitsee vielä yhden pelin tänne näin, eli me lähdetään ihan peli kerrallaan taas nyt ensi peli tietenkin voittamaan ja hyvällä fiiliksellä, että tämä pitää vaan nollata tämä tappio, että tässä oli paljon hyvää, mutta sitten oli paljon parannettavaakin vielä. Et yksi oli nuo menetykset, totta kai 19/9, niin Kätsillä 9, niin siinä on 10 eroa, että se on aika vähän turhan paljon tämmöisessä pelissä, että antaa, mutta siihen nähdenkin ihan hyvä pelaaminen. Että, Onko jotain omista pelaajista, ketä haluat Jaelin lisäksi nostaa vielä? Ketä tänään onnistui? No Moona pelasi ne minuutit, mitkä pelasi, niin äärimmäisen hyvin, että siihen oli tosi tyytyväinen ja muutenkin kaikki, ketkä nyt oli kentällä kävi, niin ei mitään ongelmaa. Ei tullut missään vaiheessa semmoista fiilistä, että olisi jotain huonoa tapahtunut siellä. Mutta toi oli, taas Lotti oli aika kova jälleen kerran, että kreditit sinne suuntaan, ei siinä mitään. Kovia koreja ja moni muukin pelaaja sieltä. Harris pelasi ekalla puolella todella hyvin ja sitten se vähän hyytyi siitä, mutta selkeästi paremman pelin pelasi kuin siellä edellisessä pelissä. Alright, mitäs terveisiä katsomalle vielä sanoit, että ansaitaan vielä Hyvinkäällä yksi peli ainakin. Että... Eikä se ole tullut jokaiselle aika selväksi, että aika hyvä buumi menossa täällä ja paljon siellä nyt oli yleisöä 1200, niin
kyllä tänne vielä pitää tulla takaisin. Toivotaan näin. No niin, me nähdään sitten tiistaina. Ekana pelataan se vieraspeli siellä TV-ruutujen edessä. Eli kaikki nyt, ketkä ei pääse paikalle Lappeenrantaan, niin katselkaa telkkarissa TV2 13.50 sunnuntaina. Upeita naiskorista. Iso kiitos. Kiitos.